Tervehdys vaan kaikille, se on Maxvin täällä taas. Terve! Tänään on uuden vuoden aatto. Vuosi vaihtuu aivan... Katsotaanpas tarkka aika. En osaa laskea 4 tunnin päästä. Joo. 4 tunnin päästä vaihtuu vuosi, eli suuri osa, jotka teistä tulee tämän näkemään, ovat jo vuodessa 2013. Eli moi vaan sinne menneisyyteen, tulevaisuuteen. Tänään ajattelin, että kun tässä nyt ei mitään muutakaan ole ihmeempää, ja itsekin voisin olla jossain juhlimassa, mutta kun Tuppukylällä ei missään nimessä ole mitään juhlia. Juuri käytiin tuossa kylään poikki ajettiin, niin eihän siellä ollut liikkeen. Ei kukaan, ei ketään ei ollut siellä missään. Valot siellä oli hienosti päällä, mutta ei missään, ei ollut autoja, ei ihmisiä kävely, ei mitään. Niin saman kai, että se on tehdä nytten video. Taas minä höpötän tässä ihan turhia. Ajattelin, että muistellaan menneitä ja muistellaan parhaita pelejä vuodella 2012 tai vuosimallia 2012. Ja top 5 niistä, oma top 5, elikkä tämä on Maxvin, ei kun minä olen Maxvin. Heti feilasin senkin. No, tämä kuitenkin nyt laitetaan tähän joka tapauksessa tähän videoon, älä välittäkää tai ette. Elikkä minä olen Maxvin ja tämä on top 5! Intro! Numerolla 5, Call of Duty Black Ops 2. Todellakin, sieltä 5 löytyy Black Ops 2, ja varmaan syy miksi tämä peli tässä näin on siellä 5. Kodi, se on aina ollut semmonen jokavuotinen juttu. Mä oon MV2:sta lähtien ostanut kodeja ja ostanut kaikki sen edeltäjätkin. Ja onhan se vaan, siis sitä, se on hauska pelata. Ehkä siitä semmonen, kun on vanhentunut ja tullut vanhemmaksi, niin ehkä siitä se nuoruuden into on hävinnyt silleen pois. Ja se alkaa olla vähän nettiin, niin siellä on niin paljon niitä, sitä nuorisoa, jotka niinku jaksaa pelata sitä paljon enemmän. Ja ne siis, ne pelaa aivan älyttömän paljon sitä, kun niillä on aikaa siihen. Totta kai ymmärtää nuorimmilla on aikaa enemmän, kun niillä tulee vähemmän läksyjä ja vähemmän kaikkea, niin niillä on aikaa pelata. Totta kai vanhemmillakin on aikaa pelata semmoisilla, no miksikä niitä nyt voisi sanoa, semmoisilla, joilla ei ole muuta elämää. Enkä tarkoita siis itseäni. Tässä varmaan jossain tuossa sivussa, tai ehkä tuossa, en ole varma, kummalle puolelle laitan, pyörii jonkinlainen pätkä Black Opsista. Jos ette siis todellakaan ole sitä vielä pelannut, niin siinä sitten näkyy vähän minkälainen peli se on. Se on toimivaa räiskintää, mutta ei se voita. Ei se voita näitä muita hienoja pelejä, mitä tänä vuonna on tullut. Kuitenkin numerolla 5, Black Ops 2. Paikalla numero 4, Halo 4. Kuulosti muuten aivan saatanan tyhmältä tuo paikalla 4, Halo 4. Joo, siis todellakin paikalla numero 4 on Halo 4. En ole Xbox-fani, enkä omista edes Xboxia, mutta kaverin luona se tultiin pelattua läpi yhtenä yönä. 5 tuntia siihen meni, ja ehkä sen takia se menettää tätä paikkaansa. Siis sehän on aivan huikea peli, siis yksinkertaisesti. Pelkästään Halo-sarjan takia minä voisin ostaa sen 260 euron edestä pelikonsoli, jotta minä pääsisin pelaamaan sitä. Siis jos Xboxin siis todellakin jonkun takia hommaisin, niin se on niin Halon takia, koska Halo on yksinkertaisesti, vaikka se on kauheeta UFO-hyppelyä ja kauheeta tällaista, monet voi sanoa kodin jälkeen, mutta siis se on toimivaa, ja siis se tarina oli niin hieno se tarina siinä nelosessakin, että ei voi vaan ymmärtää siis mitenkään pelintekijät on onnistunut oikeasti tekemään sen. Silti kuitenkin
tarina on aivan liian lyhyt. Sitä olisi pitänyt jatkaa. Että minkä takia se tarina on pitänyt jättää semmoiseksi 5 tunnin läpipelujutuksi ja sitten vaikka panostaa enemmän. Onhan siinä sitten, siinä on niitä, mitä kaikkea Spartan Opseja ja multiplayeri, totta kai ne tuo enemmän pituutta siihen peliin, mutta kun se tarina, se on niin jumalattoman hieno, siis niinku... Siinä niin kuin ensimmäistä kertaa, siis kun mä pelasin sitä, niin siis siinä oli aivan älyttömän hienot grafiikatkin, siis ne cinematic introt ja outrot ja darkness ja redness, mitenkä se Tobi aina haluaa niitä sanoa, mutta siis se on vaan toimivaa. Se on hienoa. Mulla ei ole, valitettavasti, koska en omista Xboxia, niin mulla ei ole minkäänlaista pelivideoa, enkä voi laittaa traileriakaan siitä, koska YouTube ei halua laittaa. Ja, niin, mutta ei sille ei voida mitään. Tässä on varmaan jossain jotain kuvia, pelikuvia jostain, ellen joltain YouTube-tajalta pöllisi sitten niitä tai jotain. Mutta kuitenkin, paikalla numero 4, Halo 4. Numerolla 3 seikkailee Mass Effect 3. Siis, oh my god. Siis, Mass Effect 3, siis... Siis se tarina, siis siinä on sitä jotain, siis se on jotain niin voisin syödä vaikka käteeni, että saisin sitä neljännen osaan ja varmastihan jotain huhujahan siitä on jo tullut, että Mass Effect 4 on tullut vaikka pelisarjan trilogia. En ymmärrä. Mutta siis kuitenkin, Mass Effect 3, niin kuin jo sanottu, siis siinähän on aivan älyttömän. Niin, tota mielenkiintoinen siis se tarina, siis se, että miten sun pitää lähteä karkuun maapallolta, että sä voit lähteä muilta planeetoilta ja muista galakseista, onkohan ne galakseja? Mutta kuitenkin lähteä hakemaan apua, että siis sä pystyt pelastamaan maapallon. Ja siis vaikka monet sanovat, että se tarinan loppu on huono, jos en, et ole pelannut, niin en kerro mitä siinä tapahtuu, mutta monet sanoo, että jos tarinan kun se loppu on huono, ei ollut minun mielestä, siis se vaan kuulu siihen. Sephertin oli pakko tehdä se. Siis mitä muutakaan se voi siihen tehdä. Siis se tarina, siis se on hyvä, koska se on aika pitkä, kuitenkin loppuunsa paljon pitempi kuin joku Halo 4 spoil edelliseen. Mutta... Siis se on niin hyvä. Siis mitä siihen voi sanoa muuta kuin, että kun se on vaan semmoinen, se on jännä. Siis siinä on koko ajan toimintaa, vaikka siinä ehkä jotain tylsiä kohtia välillä on. Siinä on sitä toimintaa kuitenkin. Ja siis todella vaikea oli niinku päättää, että minnekä tämä laittaa. Kuitenkin laitoin sen paikalle 3, koska sitten se periaatteessa se loppuu sen jälkeen. Koska... Totta kai siinä on tekemistä enemmän, tai pystyy tekemään kaikkea, mutta periaatteessa multiplayeri, se ei niin, se ei ole sellainen, se niin kuin, että siinä et pysty toisia pelaajia, vaan se on niin kuin, vähän niin kuin mission, että se, jotain special missioneita, ja kun ne on aika samanlaisia kaikki, niin se loppuu vähän siihen, ja sen jälkeen, koska siinä, sitä rahastetaan niin paljon, lisäosilla rahastetaan hyvin paljon, niin... Sen takia se vähän tiputtaa, mutta siis niinku todella vaikea oli päättää mihinkä paikkaan niinku tämä tulee. Mutta Mass Effect 3 paikalla 3. Numero 2. Far Cry 3. Max, minä olen ulkona, mitä helvettiä, enkä minä olekaan no life, saatana. No en ole, perkele. Nyt ollaan täällä pihalla, saatana. Vittu, täällä on paskakeli. Siis... Varmaan jossain nollassa oikeesti on. Mutta todellakin, päästiin eteenpäin videossa. Rysäykkä. Todellakin, paikalla 2 on Far Cry 3. Ja siis, pelihän on aivan täydellinen. Siis se on niin helvetin monipuolinen, että mitä peliin enää kaivataan. Siis sä voit metästä siinä, sä voit ajaa autolla, sä voit lentää ribbuliitimellä, sä voit olla... Viidakon kuningas. Siis monessakaan pelissä sitä ei ole. Siis GTA yrittää sitä, mutta siis GTA 4 oli aivan vehkeestä. Siis olihan siinä periaatteessa ihan hyvä juonia sillä tavalla, mutta ei se, mikä siinä oli, että se ei ollut hyvä. Minä en ymmärrä. Siis siinä on pitkä tarina, mutta siis tekeminen loppui sen tarinan jälkeen.
Mut siis Far Cry 3, niin ei siinä, jos sulla mielikuvitus oikeasti riittää, niin sulla on tekemistä loppuelämäksi. Periaatteessa sä tarvit vain se yhden pelin. Voit pelata sen uudestaan. Vaikka minua nyt ihan saatanasti se vituttaakin, että siinä yksi tehtävä on, mistä minä en pääse eteenpäin. Ja sen takia minä en välttämättä enää pysty tekemään let's playtä ja gameplaytä ja mitään tähdellistä saakeli sinne YouTubeen. Mutta katsotaan, siis jos mä pääsen siitä eteenpäin, niin mä rupeen totta kai tekemään heti lisää videota, koska se on niin mahtava peli. Siis sen voi pelata useaseen kertaan läpi, se tarina ei kuole. Se elää aina mukana siinä ja se on huipputarina. Siis periaatteessa hyvin vaikea taas oli päättää ykkösen ja kakkosen välillä, että kumpi on parempi. Mutta tällä kertaa tämä toinen vei voiton, mutta silti Far Cry numerolla 2. Hyvät naiset ja herrat, on tullut aika julistaa vuoden 2012 paras videopeli. Numerolla 1. Telltale Gamesin The Walking Dead. Vittu, siellä on jälkiä, siellä on jälkiä. Ne menee ylös asti, ne menee ylös asti. Mutta todellakin, voittaja, eli vuoden 2012 peli on The Walking Dead. Siis Telltale Games, onko se niin, sanotaanko se, en tiedä. Mutta siis, että miten huippua työtä se on tehnyt, siis se on aivan helvetin mahtava peli. Siis vaikka sä et voikaan mitään muuta tehdä kuin sen tarinan, niin episodet 1, 2, 3 ja 4 ja 5. Mikä ääni? Kaikki kun pelaat yhteen, niin siis se on aivan loistava. Siis mä en oo ikinä ennen siis niinku loppuun, kun on pelannut. Siis oikeesti mä itkin siinä lopussa. Sanokaa vaan, että nössö, mutta siis oikeesti jos sulla on yhtään tunteita ja sä pelaat ne kaikki ja siis eläydyt siihen peliin ihan kunnolla, niin siis se, että sä menetät siinä jonkun todella tärkeän henkilön sulle ja siinä käy vaikka mitä, niin siis se oli vaan yksinkertaisesti aivan käsittämätön peli. Siis mä rakastuin siihen peliin. Siis mä luojan kiitos, mä kuulin, että siis siitä on tulossa episodit 6, 7, 8, 9 ja 10. Siis se, jos ne jatkaa sillä samalla, niin se on aivan varma peli, minkä tulen ostamaan. Siis sanokaa vaikka kukaan mitä tahansa, niin se on aivan loistava peli. Siis miettikää nyt, siis miten semmoiseen peliin, siis peliin, videopeliin voi eläytyä niin paljon. Siis monet sanoo, että mut siis niinku, jos olette kahtonut PewDiePie tai näitten suurien tähtien Tobin ja näitten, jotka pelaa sitä, niin siis nehän itki kanssa, koska ne eläytyi siihen peliin niin paljon. Se on aivan käsittämätöntä. En minäkään yleensä, siis jos mä näen jonkun elokuvaa, surullisen elokuvan, en mä yleensä itke sellaisen, mutta siinä mä itkin, koska mä sain pelata sillä hahmolla ja sit kun se kuolee siinä lopussa. Spoiler! Niin sitten kun se kuolee siinä, niin... Ja sitten Clementine, miten se jää yksin. Ja kaikkea, miten se selviää. Kaikki jäi auki. Telltale Games. Tehkää, jatkakaa hyvää työtä. Siis vuoden 2012 peli The Walking Dead. Ja kiitos Max sieltä ulkoa. Ja nyt takaisin tänne sisälle. Vuosi 2012 on ollut aivan huikea vuosi. Se on varmaan tullut jo monesti sanottua, mutta kuitenkin aivan loistava. Me ollaan saatu pelejä, me ollaan saatu kaikkea mitä me ollaan toivottu. Ja ensi vuonna tullaan saamaan vielä enemmän. Toivottavasti peliyhtiöt pitävät siitä huolen. Max Wing toivottaa kaikille katsojille ja kaikille muille, jotka eivät vitsineet edes loppuun asti katsoa tätä. Niin Max Wing kiittää teille oikein hyvää uutta vuotta ja tulevaa vuotta 2013. Me nähdään ensi vuonna. Uusia pelejä tulossa, vanhoja pelejä jatketaan. Uusia vanhoja pelejä tulossa. Kaikki on auki. Max Wing kiittää ja kuittaa. Pysykää kanavalla ja se on moi moi! Siinä on saatanamoinen jalanjälki.
Ja ei ole minun jalka. Ei ole minun jalka. Se on kettu. Toistahan se on kettu.